Sitten on oikeasti melkein 3 vuotta, kun mä näin mun kaksoisolennon. Sitten meidän tiet erkani. Se alkoi tekee somea ja mä aloin tekee töitä. Mitähän sille kuuluu nykyään? Meidän yhteisvideon jälkeen se on tehnyt vaan 3 videoa. Ei voi olla. Onko se alkanut tekemään jotain muuta? Se on tehnyt Retkimukki-kanavan. Täällä on aika paljon videoita. Lauluvideoita. Se on käyttänyt meidän Retkellä nimeä täällä. Mitä se oikein duunaa? YouTubeta, nähtävästi Instagram. TikTokissa on 5000 seuraajaa. Ja nähtävästi jopa striimaa. Se ei ole laittanut mulle mitään. Ei tää voi. Mitä siellä kuuluu? No, hyvä, että sillä menee hyvin. Mut hei, eihän nuo kaikki näytä edes samalta. Jos hän tekee YouTubea, niin Instagram, TikToks ei. Twitchissä oleva henkilö näyttää ihan eriltä kuin taas YouTubessa oleva, kenet mä tunnen. Ja toi mikä tekee TikTokia, näyttää ihan oudolta. Mut miksi niillä on samat videot? Mun on pakko lähteä tarkistamaan mikä meininki siellä on. Hei Veikka, onnistuuko se musiikin? Nyt jumalauta. Mähän sanoin jo, etten mä oo enää täällä. Älä koko ajan kysele siitä mun hommasta. Anna mun duunata mun oma homma. Joo, ota ihan rauhassa. Mulla olisi kiire saada mun projektiin musiikit valmiiksi. Satana toimista ihan oikeesti. Ota rauhassa. Niinku mitä vittua? Sä et oo edes saanut tän 3 vuoden aikana ekaa kohtaustakaan valmiiksi. Ja sä hätännyt mun musiikin teosta. Pitäisikö sun kiinnittää huomiota enemmän omaan tekemiseen eikä muuna? Nyt saatana oikeastikko, mut mitä hemmettiä te huudatte täällä? Mä yritän tässä tehdä elantoani. Ja te vaan kinastelette asioista. Sitä lähtee kun retki lähti. Ja sä Veik tulit mukaan. Te ette ollut koskaan yhtä mieltä asioista. Te vaan jatkatte teidän kinasteluanne. Mulla menee hermoteihin. Mä oon toimistossa sulle todella kiitollinen siitä, että sä melkein 3 vuotta sitten otit mut tosta kaapista pois ja päästit mut kokkaamaan näitä kivoja live-streamejä. Mut mulla menee oikeesti hermoteihin kahteen. Voisitteko nyt ystävällisesti tehdä yhteistyötä, että saataisin teidän projekti valmiiksi, että voisin aloittaa minun projekti kesälle? Muistatteko? Isoin live-striimi. Jumalauta äijä. Sähän osaat puhua. Tuottaja, mä ymmärrän kyllä sun tuskas. En mekään haluaisi tehdä tuon yhden kanssa yhteistyötä, mutta on vähän pakko, kun retkeä ei oo taas hetkeen näkynyt. Miksi muki sit lähti? Kertooko se syytä sulta? Kertooko se, että miten pitkä reissu se on? Ja se lähti selvittämään päätänsä. Sanoi ennen kuin lähti, että syyn olevan jotain virheistä, mitä se on tehnyt. Mitä virheitä? Mä en osaa yhtään sanoa. Se muuttui ihan oudoksi ja se lähti tosta ovesta. Ja sen jälkeen sitten ei kuulunut mitään. Me alan olla kyllä huolestunut, että sille ei olisi sattunut mitään. On sit kumminkin niinku 3 vuotta ja tietysti onhan se jo armeijankin käynyt mies. Et kyllä se toivottavasti osaa huolehtia itsestä. En me usko, että sillä hätää on, mutta
pojat. Kuulitteko te tota? Ai minkä? Joku tuli just äsken sisään. Shht. Oi saatana. Kuka vittu sä oot? Sama olin kysymässä siusta. Ja mitä sä oot tehnyt meidän toimistolle? Kato, moi Muki. Pitkästä aikaa. Mitä matkailija? Kiva nähdä. Onks tää se Muki? Katoha, mies oli hengissä. Ai, sutkin on päästetty kaapista. No joo, säälistä ne päästi mut kokkaan. Joo, me on se aito alkuperäinen, mut toimisto on nähtävästi tullut paremmaksi. Hei Muki, äläs nyt. Pitihän sitä muokata vähän tekemistä, että ei yksin joudu tekemään kaikkea hommia. Niin vähän kattelinkin, että someissa on vähän erinäköiset kasvot. Mut kuka sä oot ja miksi sulla on tommonen maski? Hän on meidän muusikko kautta editoija. Vetää kaikki meidän videot, mihin tarvitaan kitaraa tai pianoa. Me sain ton yhden ohjaimesta päähän, niin me en vieläkään muista, miten soitellaan kitaraa. Ja hei, mä oon vieläkin pahoillani siitä. Se oli vahinko. Jahas. Mutta et vieläkään vastannut kysymykseen. Miksi sulla on tommonen maski? Siihen en nyt juuri voi kommentoida. Ymmärrän. Mut mulle tuli vähän paniikki, kun katselin, että noin melkein 3 vuoteen ei oo tullut uusia videoita tonne Retkellä kanavalle. Ajattelin tulla katsoa, että miten teillä menee. Nähtävästi sulla on kaikki hyvin täällä, kun sulla on tämmönen tiimi täällä. Joo, se kanava vähän jäi, kun mä aloin kirjoitella tätä yhtä projektia ja sitten saanut enää tehtyä sinne videoita. Onhan se vähän sääli, mutta on välillä hyvä tuhota, että saa jotain toista toimimaan. Missä vaiheessa muuten kässäri? Vasteikassa kohtauksessa. Koska tää on hidas, eikä saa mitään aikaa ilman meitä kahta. Nyt jumalauta loppu tai. Mä oon kumminkin yli 3 vuotta ja pyörittänyt tätä meidän oravan pyörää tässä johtajana. Ei mun taiteellinen näkemys pysty tekemään kaikkia samaan aikaan. Ja mitäs se musiikki tähän kässäriin? Niin. Ootko saanut mitään aikaa? No en, mut mulla on hirveästi editoitavaa ja mulla on toi joulukalenteri tossa niin. Sitähän minäkin. Ite oot ihan saatana hidas. Oi vittu, tuu tänne lyö. Tuhkaa. Ai sinne. Hei tuottaja, onko näiden 2 välillä aina tämmönen väkivaltainen suhde? Etkö uskalla? Et ikinä arvaa. Ihan jatkuvasti. Nämä 2 on toistensa kurkussa joka päivä. No sepä kiva. Nyt te 2 pidätte turpaanne kiinni. Tuottaja saa kertoa mulle, mitkä teidän roolit täällä on? No siis, mä hoidan kaikki kokkaukset. Toimisto tuolla hoitaa kaikki käsikirjoitukset ja kaikki höpöttelyt. Wake! Jumalauta, mähän sanoin, että mä oon täällä. Vai tää Wake ei oo täällä? Ai niin joo, sori unohtu. Wakeista ei kukaan tiedä, mut hän on tuolla salaisissa asioissa, hoitaa meidän editoinnit ja musiikilliset jutut. Entäs noi vaatteet? En oo nähnytkään niitä. Kuka ne suunnitteli? Ai tää meidän upea mertsi. Yksi ystävä auttoi meitä siinä. Alright. Homman nimi on nyt se, että mä oon ollut aivan liian kauan poissa. Ja mulla on asia. Joten mä startaan podcastin. Ai podcastin? Et sä näe, että meillä on projekteja kädet täynnä. Meidän ensi vuosi on buukattu täyteen. Missä välissä me kerehtääs äänittää podcastia? Sitä paitsi mä ajattelin tehdä OnlyFans. Ja siis sun podcasti, mistä sä puhuisit siinä? Mä ajattelin, että podcasti olisi niin kuin, omista ajatuksista, mielipiteistä. Ottaisin ehkä
pari kaveri, ehkä teistä jonkun mukaan aina välillä. Mutta pääsääntöisesti, että se olisi niinku matka mun kanssa. Puhuttaisiin asioista avoimesti ja ilman sensuuria. Oltais retkellä niinku omissa ajatuksissa. Tuottaja. Sä teet ensi vuodelle striimiaikataulun. Ei tarvi ihan joka päivä, mutta joka viikko pari tuntia striimiä muutaman päivän ajan. Ja sit alat duunaa sitä isoa live-striimiprojektia. Toimisto. Sä teet sen kässärin kesän mennessä valmiiksi. Tai koitat tehdä. Veik, autat siinä. Koska sulla ei ole kiire. Sä teet musiikki siinä, missä kerätään ja jaksetaan. Mä alan duunaa podcastia. Samoin meidän pitää alkaa tekemään joka päivä TikTokki, joka päivä Instagram-kuva ja joka viikko YouTubeen video. Olkoon se meidän yhteinen video tai sitten jotain mitä keksitään. Sitten aina silloin tällöin keksitään jotain isompia videoita. Eiköhän näillä lähetä. Ai niin. Ja podcasti alkaa ensi viikolla. No niin jengi. Duunei.